Kolme vinkkiä, joilla onnistut strategiaprosessissa. Monet yritykset noudattavat orjallisesti vuosikelloa, pitävät samat strategiapäivät ja agendat kuin viime vuonna. Rituaali kahlitsee ajattelua. Käytä aika kiperien kysymysten aitoon pohdintaan, ajattelun haastamiseen ja kovien valintojen punnitsemiseen. Älä lähde päivittämään viimevuotisia templeittejä. Todennäköisesti sorrut totuttuihin ajatuskulkuihin, vaikka kalvot näyttävätkin hyviltä. Kutsu sen sijaan parhaat aivot ravisteluistuntoihin, joissa puristetaan esiin strategian kova ydin. On kyse asiakkuuksista, teknologiasta, trendien mahdollisuuksista, kehitysveloista ja tulevaisuuden valinnoista. Hyvän strategian puristaminen vaatii rohkeutta. Luovu tekoharmoniasta ja tabuista, nosta kiperät kysymykset pöydälle, unohda arvovaltaa ja kannusta aitoon keskusteluun. Sitä menestys vaatii. Löydä aito strategiaprosessi ja nosta rohkeasti rimaa.